No niin. Morjesta taas. Mä tässä joku aika on pyörinyt täällä mettässä joku ison mäen päällä ja rupesin epäilemään hiukan, kun mä tätä karttaa tässä tutkin ja mä katselen maisemia, että nähnyt vähän väärän näköiset, kun silloin kun mä joskus aikana on käynyt täällä ja mä sain tämän kartan käteen, mä luulin, että tää Pirun linna on tässä Kuljun niinku Korppaen vuorella, joka on nyt aika korkea mesta tuossa kartalla. Ja no nyt kun mä sitä katselin näitä maisemia tosiaan, kun tää rupesi vähän näyttää erikoiselta, mun mielestä ne oli erinäköiset ja niinhän siinä nyt sitten kävi, kun istahdin ja rupesin tarkemmin tutkimaan karttaa, että missä se, onks tää nyt oikeesti niinku oikea mesta. Ja sitten nyt kun tarkemmin katsoo tätä karttaa, niin mähän on väärässä paikassa. Nyt mä oon tarpunut, täällä on kauhean hiki ja vähän jalatkin märkänä, mutta tänne Pirun linna täältä, se on ihan erikseen merkattu kartta ja täältä on semmonen varmaan niinku 1,3 kilometriä kävelymatkaa ja mä en kyllä on tästä enemmän. En mä tästä kyllä lähde käveleen nyt. Mutta tulipahan nyt käytyä ja etsittyä täältä luolia. Valitettavasti luolia en löytänyt, mutta muuten oli ihan mukava retki käydä luonnossa katsomassa. Sitten mä löysin täältä semmoiset ihmisen jäljet ja ajattelin, että jospa ne vie sinne luolalle, että aikani niitä seurasin tossa ja menin ympäriinsä perässä, ihmettelin kun nämä pikkusen mutkittelee ja niin edelleen. Niin sitten huomasin jonkun matkan päästä, että eihän ne ollutkaan ihmisen jälkeen, kun se on hirvi mennyt varmaan pari kertaa edes takaisin. Että tämmönen suuri seikkailu nyt päättyy nyt sitten siihen, että mä lähden nyt etsiä autoa. Tosiaan mulla ei ole kompassia mukana, olisi voinut ottaa. Kyllä se messi ei ole kovin kaukana, mutta olisi kiva päästä niin kuin lähemmäs. Kyllä mä suurin piirtein olen tässä kartalla ja siinä, takakartalla olen ja kyllä mä tietysti jäljetkin tuolta jostain varmaan löydän. Nyt mä tuulin, mutta kompassi kannattaa aina ottaa mukaan kartan kanssa, että vähän helpompi suunnistaa sitten. Mutta ehkä mä nyt Kuljussa täällä pärjään, että kyllä tuo auton äänet ainakin hyvin kuuluu tänne. Ei ole niin korvassa, mutta ei mitään. Uutta yritystä sitten seuraavalla kerralla, eiköhän se Pirun linnakin löydy ja otetaan sitäkin kuvaa sitten. Katsotaan viittiks mä, lähdenkö mä enää tänään, mulla on kauhean hiki ja kello on 4, että tulee pimeä, se on sitten ikävä, jos seikkailu päättyy siihen, että mä jään sinne mettään enkä löydä takaisin, kun ei ole kompassia. Joo, tämmöistä. Tällä kertaa ei mitään. Palataan astiaan. Morjes!